Nyt kun kaikki on nähty tuon kovan, ja ne ihmettelee, että miten tuolla se saa, niin mä näytän teille. Tuollaista maitoa, ei piimää, hyi. Sitten sen 300 milliä. Oho, sehän skuohahti. Lisäätte siihen high quality whey protein. One serving 2-3 grammaa proteiinia. Ja maidosta tuli tähän tosiaan 10,5 grammaa proteiinia. Eli 33 gramman proteiinijuuri. Ja 1 serving tarkoittaa 15 30 grammaa. Ottakaa sekka. No niin. Laitatte tällaisen. Ja laitatte tällaisen. Toimii aamu- ja iltapalalla. Ja kyytipajaksi banaani. Kiitos katselemisesta. Kiitos, hei.